Se on moro ja oikein paljon tervetuloa uuteen videoon ja mietin vähän tässä, että kuvataanko Setorista korjauskontenttia, mutta totta kai me kuvataan, kun tänne on taas linnoittauduttu koko poppoilla, että mä en tiedä kuinka kauan me ollaan hallilla. Pari päivää tuossa oltiin ja siinä tuli tehtyä ritteriä. Mutta täällä ihan kiva olla poppolla ja koululla, niin. Joo, vähän ruosteesto pohjamaalia siihen, niin tästä on kohta sitten väri. Paljon tää ei pitele tämä spray ruosteesto, mutta se on tuo konemaali sen verran jytyvä, että ajaa kyllä sitten asiansa ihan. Mä laitan tuohon, mistä pelti näkyy, niin siihen aina tätä näin. No niin, päivää. Tutun näköinen muminamaski. Päähän ja eikä siinä. Pikkusen sitten väriä pintaa. Onko satisfying vai ei? Minä en tiedä. Niin, ensimmäinen kierros vedetty ja on huono tuo musta pohjalle tuohon punaiseen väriin, vaikka punainen väri on kyllä peittävä. Mutta jonkun verran se näkyy läpi, että tai rihterin tänne pihalle vähän jähylle. Ai että se näyttää hyvälle. Ai että. Nyt vois näin pari päivää keskittyä välillä näihin rattoreihin. Tuosta vetää sen toisen kierroksen noihin. Nyt voitais jontikkaa vaihtaa moottoria. Sitä nyt voisi muutenkin sinne rassailla ja sitten sinä herra vene. Herra vene. Siinä on nyt niin rajulla nousulla tuo potkuri, että tämähän ei kulkenut viimeksi sillä vesillä enää ollenkaan. Mulla loivemmalla nousulla siihen on ja se pitäisi tänä iltana kanssa muuten vielä vaihtaa. Meillä huomenna mun kaverin, sen Mikan, 30-vuotiaana vietellään. Lähdetään jeteillä ja myös sitten tällä. Niin. Siihen otetaan muutama vuokrajetti ja sitten illulla semmosia vähän vanhempaa kalustoa, retrokalustoa. Kovasti muuten tulee höyryä tuolta hallista pihalle. Mut joo, se on 4 vuotta. Jetka oottanut maaluuta. Mulla oli kuvitelmissa, että minä olisin myynyt tämän vehkeen. Mutta tää on sen verran kova vehe. Hyvä kuormaa ja ei ole niinku välyyksiä. Ja tässä on joku 3000 mittarissa vähän vajaa. Mä oon ite vetänyt 200 tuntia siihen.
edelliset omistajat tiiossa. Niin kuin sanotaanko, että minä olen kolmas omistaja. Ja oon sitä ollut puhettakin. Mutta tätä ostin isältä ja isä oli tämän toinen omistaja. Historia sillä lailla tiiossa, että... Tämä on harvinaisen hyvässä kunnossa loppujen lopuksi. Muuta kuin, että siinä on ollut vaan sitten konepelti ja maskirutuus. Mäpä vetäisin toisen kierroksen tuota noin. Siinä on kaksi kierrosta. Mutta... Laitetaan vielä yksi, niin se... Varmasti sitten... Täyttää se. Yksi yleisempiä maalarivirheitä muuten on, että... Se ei vie tänne alapuolelle ollenkaan. Näihin ja minä vedän tämän, itse asiassa mulla ei ole sekä tiiossa, yksi nelonen on tuo normi suuti. Tai joku isompi, tai joku, olisiko 2 millin luokkaa tuo, tää suuti. Se on, joutuu siltikin ohentaa tätä melkein 50%, että se tulee mukavasti tuo ruutan läpi. No niin, kolmas kiekka siellä ja hei. Pistäkähän pojat, nyt Peijonin pojat tilaat näitä aurinkolaseja. Tää lähtee sitten, kato noin. En lähetä teille tämmösiä maalipelyssä olevia ja silläpä kävinkin hakkeet tämmösiä kannellisia loodia, että valmiit sitten mitä sinne laitetaan, niin minä oon vähän tämmönen touhun mies, että niin tuota... Paskeennus sitten. 130 kappaletta on. Tänään lähti 15. Niin kun postiin ja nyt illan aikana toiset 15 tullut. 30 päivätahtia. 30 kappaleen. Aika sama tahti. Mitä tota... Ekalla lasisatsilla, että nyt nopeasti pojat. Siniset on loppu jo. Täällä on värinä Vision, kromi ja musta. Niin. Toki tuossa nyt on, kun tänään lähtee, tai tänään lähtenyt 15 ja 15 vielä tullut lisää, niin siinä on aika paljon niitä, mitä on aikaisemmin tullut tilauksia ja kun oli tuo tavaran loppu. Mutta päräytetäänpäs tämä tulille. Viimeisen päälle maatalouskone, hä? Oho! Olikin tuota peruutusvaihde maatalouskoneessa päällä. Tehdään tähän tuota moottoriöljyjen vaihto. Hei, mäpäs käynkin täällä pikkusen kojotsuukkelilla. Mä haluan tästä taas ton pikavaihteen. Pertti Leeri, siellä on pikavaihe. Mäpäs näytän tässä suoralla tienon suunnalla sen. Tällä lailla. Noi. On kyllä tiukassa, pitää hakea vähän tuvarsi, että saa lirpu auki. Joo, sanotaanko, että ei ole kyllä edes raktorissa tarvinnut ikinä ennen vientövartta öljyroppua. Kuinka julumasti sieltä tullaan. Tätä astia. Tuo nyt on joku 20 litraa.
loppu tum. Kunno. Näytäs vähän keulaa. Näytä sinäkin vähän keulaa. Ui, ui, ui. Rompu, opettele se jarru. Tähänhän sitten vaan editoidaan ne parhaat. Mhm. Sieltä lähtee. Kyllä vetkuttaa. Kyllä vetkuttaa. Kyllä vetkuttaa. Kyllä poikalainen vetkuttaa. Joo. Kyllä vetkuttaa. Sitten yhdellä käellä. Kyllä pojat vetkuttaa. Jolla on tähän romppu takaisin tuonne niinikkäästi ja suodatin vaihtoa ja uutta muljua sisälle. Sinne uutta filtteriä. Ei muuten varmasti asetu näkyviin tuo hyvissä kirjoitettu. Saattapi asettua. Ei. Pistetään tuohon päätyyn. Niin hoksasi, että kun me ollaan suolin näin päin, niin tekäyttä vielä se roppu auki. Siellä on vielä öljypohjassa. On taas uutta vanhaa öljyä täältä. Kahdestoista. 7, 2, 4. Noin. No niin, öljyt vaihettu. Mutta sit rupesi tätä laturia tutkii. Että tuliko tänne. Tuosta lähti niinku latausjännite. Tähän tuli heräte. Että tuliko siihen heräte. Tänne mä aikaisemmin katoin hiilet, että on kunnossa. Elikkä laturi on rikki, mutta vois vähän purkaa tätä ja katsoa, että saahanko tästä selikoa, että mikä tässä on. Niin, meillä on täällä testipenkki. Tuonne syötetään herätettä. Ja sitten täältä lähdetään pyörittää viimeisen päälle laturin pyörittimellä. Ja katsotaan, saadaanko me sieltä jännitettä. Toisen päin. Toiseen suuntaanko? Ei tule virtoa. There is no power. No power. No niin, se laturi-episode. Niin kyllä siinä selviteltiin, että kaikenhan voi korjata. Täältä siis rikkomalla nyt purin. Tuolla on diodia. Sitten täällä toisella puolella on diodia. Mutta kun se vika on nyt sitten jossakin diodissa tai jossakin käämissä. Todennäköisesti diodissa, mutta se on sen verran työläs, että haetaan sen tuolla osanumerolla uusi laturi. Seuraavaksi rouva Kivelän kanssa niin vähän tätä arska-bisnestä. Mitä kuuluu? Hyvä, vähän väsyttää. Mulla on ollut hallilla keskiviikosta asti, ja nyt on tosiaan perjantai yö. Niin. Emme. No niin, se olisi sitten vesijätteily. Päivä. Jaska tuli eilen tosiaan käymään siinä. Tämän laturiakin katelti, niin Jaska vaihtoi potkuriin. Lähden vähän laittaa. Se menee sanat vissiin vähän sekaisin. Näin aamusta.
Mä menen itse tuntia aikaisemmin sinne, kun mä vuokraan sen jetin. Tai siis kimpassa vuokrataan, mutta mä oon sen kysynyt sieltä. Ja muutenkin oikeastaan mä lähden aikaisemmin tältä kekkereistä. Se on 9:00. Kekkerit alkaa 10:30. Niin mä kerkeen reilu tunnin päristellä siellä yksinäni. Eli 230 heppanen GTR jetti. Juri! Tänne Lahden lokkiin saavuttu ja en tiedä, tästä varmaan tulee ihan mielenkiintoinen video, kun tän piti olla tämmönen rattorirassausvideo ja mä kyllä menenkin rassan rattoreita seturi tähän loppuun, mutta tämmöstä vähän muutakin, että sieti homma. Miettikää, 230 heppanen GTR. Kyllä lähtee. Kyllä muuten lähtee. Joo, en hoksanut tuota aikataulua kattoa muuta kuin, tai kysellä muuta kuin, että 9:00 tää vesijetti, niin no ei täällä ollutkaan sitten ketään. No toivottavasti pääsit estää, kun tää nyt on tää GTR, niin se on Mikalle. Elikkä niinku päivän sankarille. niin. Se olisi kiva sillä lailla saada nyt heti tuon niin kesitekijä ja kun Mika ajaa sitten loppupäivä. Ja mä sitten ajelen veneelle ehkä välillä vähän triksille. Kello on siis 9:30. Mut joo, soitin tonne mestaan, niin sanoin, että sillä on kaveri tulossa. Niin, mutta Maunon Pika-sliippari on tuota vesillä. Tämä toimii tänään niinku huoltoveneenä, eli kun ollaan monella jetillä, niin saa tänne lompakkoa avaimia sun muuta ja sit kun on pari vanhempaa jettiä, niin voi tulla hinaushommia. Ihan törkynen vee! Tää on ihan sairas kampi. Tää menee vähän yli 100, tää äsken vedin 97 ja niinku lähtee pää irti ja kun silleen. On tää kyllä hullu ja sit oikeesti pitää tangosta ja kiinni tässä vehkeä sillä, että tää mutkittelee ja juu, onneksi tuli aurinkolasit, mutta mä nyt en tän enempi puhelimella spedeille. Mulla nyt tässä, mitä mulla on. Mulla on 25 minsaa ajoaikaa. Mä vähän tässä huristelen ja ehkä mä kerron fiiliksistä tai sitten ei, mutta on tää hullu vehe, niin tota kohta päästään yllättämään Mika. Ja sit mä pääsen ottaa vähän ulkokuvaa näistä vehkeistä ja muutenkin. Tässä tulee kyllä siisti päivä. Lahti niinku täältä päin katsottuna. Joo. Maistuu. Nyt lähdetään yllättää sen Mikalla. Jätkä lähtenyt museovehkeille. Niin onko se koe ajanut näitä? En ikinä. Et ikinä? En. Ja toinen tämmönen samanmoinen on tulossa. Mut se on polari. Sitäkään en oo ikinä ajanut. Joo joo. Mä tostin talvella, että sinä näkee nyt. Niin, talvihintaa. Niin joo. Mikäs kokoiset padat näissä on? Tykkääksä isoista padoista? Tykkään, valitettavasti näissä niitä ei ole mun. Joo. Mut eikö nätti kärry mulla? Häh? No. Voisin niinkin sanoa. On se kyllä. On se kyllä mylly. Tuliks tääkin kaupan päälle vai? Joo, tuli. Niin. Pojat tulee tuolta. Näköjään. Näköjään kaikki toimii. Hahahaha.
Tähän Päijänteen puolelle ja sitten majakkapaviljonkin syömään. No joo, yksi jettihän jäi tonne Vesijärven puolelle, meni rikki se Illu Retro jetti. Käytiin äsken syömässä, oli hyvää. Ja pätkasteli 3 kertaa tähän veneen. Vaatteet ihan märkänä. Tulin tänne veneelle muuta ennen nyt sen, ihan vaan sen takia, että kuule hypotermia oli niin kylmä tuolla värillä kamppailla. Mä sanoin kyllä jätkille, että vielä kerran kun kastelee, niin tämä vene lähtee kotiin päin. Lähden vaihtamaan vaatteita. Kohta pois nähdä tuota triksiä tästä. Toinen museo veijä hinaukseen. Missä vettä? Konehuoneesta. Joona kikkailee. Karinsalmen sillalla tultiin kääntyjä. Nyt on sitten meikä aika lähtee takaisin päin, kun Irkuun Baby Showerissa, niin lasten kanssa hallille. Oho. Tuosta kun vähäksystä pamautti 100 lahteen, niin kyllä sen tunteekin, että on pamauttanut 100 lahteen. Oli kyllä mahdottoman kiva päivä. Joo, sorvi ääressä. Takaisin jettihommiin vielä, niin tuota. Oli jettikuumetta pidelly. Vaan ei pitele enää. Ei se triksi oli ihan hauska, sillä sillä pystyi keulia. Niin pitkään kuin haluaa, mutta aika pienessä kulmassa. Se on semmoista ihme. En mä tiedä. Sitten se toinen kulki vaan lujaa. Siis siinä oli voimaa. Oli mukavaa, mutta ei ehkä ihan niin mukavaa, että tarvitsisin itselleni. Mut mielihän voi toki muuttua. Voi silti mulla ensi viikolla lailla jetti, mutta Joo, oli kivaa. Mutta ehkä niinku triksi oli vähän ajatellut, mutta jos ostaisi jetin, niin olisiko se ehkä sitten kuitenkin isompi. Ehkä. No joo, minäpä vien kuule puhelimen laturiin ja herkutellaan pikkusen painepesurilla se tuuria. Historiallinen hetki. Päästään ihan juuri eroon tosta, että kilpi on ties missä. Isällä kaatui halliprojektissa niin semmonen dyroksielementti. Tai en mä tiedä kellä se kaatui, velipojilla vai kellä, mutta tää konepelin päälle. Niin. Siitä lähtien taas sitten ollut ilman maskia. Ja nyt muutaman viikon ilman konepeltiä. Mutta tosiaankin
niin kuin sanoin, niin on niin loistavassa kunnossa tää se tori, että ei tästä kyllä kannata luopua. Se on nyt pesty konehuone, mutta niin kuin näkyy, että eipä paljon ollut pestävääkään, että ei vuoda öljyä eikä mitään tuolta. Ainakaan pahemmin. Just kun sanoin, että ei vuoda öljyä ainakaan pahemmin, niin minähän oon pari vuotta sitten uusin tänne sylinteristehvat. Niin nyt pitää uusia tuohon. Elikkä sinne ei ole osunut mikään, ei kolahtanut mikään. Ei lähde kiristämällä vuoto pois. Mut se on vaan tullut tiesä päähän. Hei, peijakkaan! Siinä. On se kyllä hyvännäköinen peli. Ai että se on hyvännäköinen peli. Maski minä siihen aion tilata ja kattokaapa muuten niin. Tuolla lokarissa on aika paljon oranssimpi sävy. Se pitää kyllä jossakin kohti kokeilla sitten, että tulisiko sitä tummempi tuota niin myllyttämällä. Tuokin on oranssimpi kuin konepelti ja nämä sivut. Mutta se nyt ei ole ihan niin silmäänpistävää kuin tuo. Vanneksethan siinä on maalattu 4 vuotta sitten. Mutta nekin melkein alkaa olla, että oikein jos tarkka on, niin tekisikö taas uusiksi. Ja sitten tänne saisi kyllä pikkusen näyttää puutsipumia. Se nyt imuroitu, mutta minä ajattelin, että minä voisin Irkulle kyllä sitten nakittaa tämän homman, kunhan se kotiutuu tuolta reissusta. Katsotaan innostusko, mutta kyllähän se pölyinen ja likainen on. No juu, hei, nyt on tullut pari tämmöstä pidempää videossonia. Tää video alkaa olla tässä. Kyllä se on aika painua pehkuihin. Kiitos kun katsoit ja pistä kommenttia, mitä oot ollut mieltä nyt. Onko järkeä kuvata tämmönen pidempi video vähän niinku useammalta päivältä tässä, kun lomalla on, niin ei välttämättä kerkiä paneutua niinku sinä yhtenä päivänä täysin johonkin vehkeeseen, mutta on kuitenkin kiva kuvata ja touhuta ja saa mun mielestä enempi kontenttia per minuutti, kun kuvaa pidempää settiä useampana päivänä. Kiitos kun katsoit ja palataan seuraavassa. Se on moro.